Mikko Stäälensaari morjesta. Ja vähän tästä tuommoista pientä tuotekehittelyhommaa tekemässä. Ja viime Emma-kisoja kun kattelin, niin tuli siinä semmonen extempore, että ilmoittanutpa Hypinkään kisoihin. Ja sit siinä tuli vähän mieleen, että autossahan on muuten vakiokamat kiinni. Ja rupesin rakentaa tätä omaa autoa. Sitten tän niin kun, tavallaan semmoisen asiakaskitin, mitä multa yleensä lähtee, mutta on suunnitellut silleen tänne, että tämän pystyy myymään. Niin kuin asiakas pystyy asentamaan itse, jos haluaa. Mutta käydään vähän läpi, että missä vaiheessa tämä on menossa. Tosiaan mä aloitin tämän tekemisen tai kasaamisen muutama päivä sitten. Maanantai, tiistai piirtelin tähän osiin. Ja katsotaan, mitä tästä sitten sisältää ja minkälainen tämä on. Eli kuten kuvasta näkyy, hommahan aika lailla levällään. Ja tämä on tosiaan 2/3 Corolla reissari. Ja sieltä on virtakaapeli veetty tuolta, niin kuin nyt vähän kisatyyliä pitäisikin. Ja se on tuolta, menee tonne läpivienti ja sieltä tulee sitten akkuteline tai sen sulaketeline on siellä sitten kuivumassa maalit, sen tuossa taittelin. Mutta se oikeastaan se ehkä se mielenkiintoisempi tässä niin on tää kaiutin setti. Eli itse asiassa Helixin Compose i3 teen tän ja syynä on sellainen, että toi Toyotan diskantti asennuspaikka on melko haastava. Eli tää on nyt tuolta kuskin puolelta. Ja siellä on alkujaan tämän näköinen diskantti, hieno pahvikartio. Ja tää nyt on itse asiassa apparin puolen, tässä on tuo sosiaalijärjestelmän kaiutin. Ongelma on se, että tuo reikä on 38 millinen ja sinne pitää tehdä sitten adapteri. Ja siellä tosiaan niin siihen ei löytynyt niin kuin oikein keneltäkään valmistajalta niin sopivaa elementtiä. Tai semmoista, että siihen jäisi vielä matskua, että sinne saa sitten kiinni. No tossa nyt näkyy sitten, että tää käy suoraan tuon omalle paikalle ja se on klik klik tuonne paikalle. Ja näin katsotaan sitten kisoissa, että mitä sieltä sitten soundillisesti saadaan. Ne tulee sinne. Etupää tulee passisuotimella, eli käytetään alkuperäistä johtosarjaa. Ja sitten tuossa on vielä tuo midpasso. Eli tuossa midpasson tämä kaulus itse asiassa koostuu useammasta palasta. Eli asennuskaulus, tuossa on etupuoli. Sitten siellä on nämä ei ole vielä liitetty toisiinsa, että liimaa nämä yleensä, näissä on ohjaaniitit ja sitten nämä liimataan toisiinsa. Niin sitten sinne saadaan toi vesisuoja tonne taakse. Eli ei sitten saada veet sinne, tai niin kuin se ei kosteustiivisty sinne puhekelan väliin, että se olisi talvella jäässä. Tuo on sille ihan tuttu ongelma, että tällaista sattuu. Komposa menee siihen suoraan. Ja laitetaan tuo viimeistelykaulus vielä. Pahoittelen, tuo puhelin nyt heiluu ja kuva on paskarppi sen takia. Eli sit siihen tulee vielä, tässä tapauksessa ihan tarkoituksella turastin. Nämä pitäisi olla punaista, mutta tämä näyttää oranssille tämä etukaulus, eli tommonen, ja siihen tulee foomi etupuolelle, että se tiivistyy tonne oveen. Ja se 4. pala on itse asiassa tonne johon läpivientiin, niin se tuppaa sen. Sittenhän tulee Arca Audion 8-tuumainen supparikontti, ja siihen on tulostettu kummatkin. Toinen on tulostumassa refleksiputken päät. Kotelo tulee semmonen 18-20 litraa viri 2.5 huitteella. Vahvistin näkyy tuolla. Eli tähän tulee sitten toi appi 6, se tulee tuonne penkin alle. Mekko näytän, minne se tulee sinne. Tällaista tämä asentaminen on, eli tämä on 18 tonnia vanha auto, tai 18 tonnia ajettu auto ja vuoden vanha, niin se on vaan levällä. Sitten tuonne tulee kaukosäädin, ja eli konduktööri, ja tähän tulee siihen radion alle sitten. Ja sitten tähän autoon vielä on tuon USB-audiokortti, eli niin tuolta tulee sitten niin puhelimella Lightningilla, niin saa sitten USB-audiolta. Ei tarvitse välttämättä käyttää auton omaa soitinta. Takakonttiin vielä vähän liikaa, mutta annetaan se ei nyt sinällään haittaa. Eli supparikotelo tulee tähän keskelle, ampuu taaksepäin. Sitten tuolla on alkuperäinen, siellä on vielä M8 kiinnityspiste, niin se tulee sillä kiinni. Ja käydään katsoa tuolta sitten kuskin puolta. Eli siinä on appi 6. Ja sillä nyt on tuossa tulostettu toi tellinki. Ja tosiaan tämä auto on basic audiolla, tässä ei ole mitään audio-updatea. Ja näissä on
tuolla löytyy joka tapauksessa niin kuin JPL-audiota varten, niin löytyy tuolta noin kiinnikkeet, eli sinne saa vahvistimen kiinni ja tuolta tulee noin kaikki läpiviennit niin kuin valmiina. Ja toi koostuu 2 osasta toi vahvistin tellinki. Ja se tulee ekaksi tänne kiinni ja sitten tää pultataan tuonne kiinni. Ja se on käytännössä siinä. Ja nyt varmaan joku honaskin, että kun tuon nappi 6, eli se antaa sen, olisiko sun 4x65 plus 2x160. Tuo valikoitu oikeastaan sen takia, että tuossa oli hinta-tehosuhde ja sitten löytyy tuohon Toyotaan suoraan nykyään johot. Että on 649 OV-holta ja supparille saadaan 320, kun käytetään 2+2 elementtiä. Ja tässä on tosiaan etupää tulee passiivisena, mutta takaovi tulee myöskin sitten niin kuin samanlaiset 6-poikit komposit. Katsotaan minkälaista tästä tulee ja laitetaan vähän lisää sitten tuossa matkan varrella info. Tää valmistuu, että ensi viikolla pitäisi olla äänissä.